autoon. Sitten törmäsin joku toisen taloon. Se talon omistaja tuli mulle rake. Sitten poliisit soitettiin ja ne tuli mut hakee. Vankilassa paljon aikaa vietin. Pakoreki, siellä aika vietin. Sähkömopo, paljon kilsoin mittarit. Poliisit on pers, näytän niille keskarit. Pääsin vankilasta vihdoin kotiin. Mä ja vanhemmat alettiin taas sotiin. Mulle jäpättiin paljon kaikenlaista. Vanhemmat vaan ihmetteli, miksi mulle ei oo naista. Menin huoneeseen, vauhti kattoo telkkariin. Siellä minä vaan ihmettelin pikkariin. Menin pihalle, monkila keuliin. Mä ja kaverit alkoholi juotiin.